Morjesta, mun nimi on Ville. Kokeillaan tänään ulkoiluttaa hiukan Weberin varrasta. Siihen olisi testissä tämmönen Weberin varrasteline. Katsotaan, jos saatais tehtyä broileri paistileikkeistä ja tosta pekonista pieniä vartaita ja niistä sitten jotain tortilla pitää hässäkkää aikaiseksi. Ruvetaan kattoo, miten tämmösen sais nippua ja saadaanko se vielä pyörimään tonne grilliin. Ja täällä on, jos ammattikoulumatikka pitää paikkansa, niin täällä olisi 6 kappaletta pidempiä tikkuja. Varmaan joudutaan tekemään niin, että laitetaan lihaan noin pidemmät ja jätetään rehuille vähän lyhyemmät. Pysyy balanssi tässäkin hommassa. Noin. Jaha, katsotaan. Täällä on Weberin oma varrastikku. Isketään toi siihen kiinni. Ja toinen tonne. Sieltä vähän vartaasta mittaa ja siihen lukitaan. Eli siinä on noin pidempien vartaisten paikat ja ne lukitaan tonne päätyy sitten paikoille. Kyllä se vaan kohtuu näppärästi on joku insinööri siihen suunnitellut. Sitten on tietysti nämä lyhyemmät tikut, mut niitäpä ei tohon sit samaan aikaan saadakaan pyörimään. En mä ainakaan keksi. Eli varmaan sit joko tai. Eli mulla on täällä broileri paistileikkeitä, niihin on oma kuivarupi päälle. Ja sit löytyy ihan Amerikan pekonia, kaikki mitä jääkaapista löytyy. Otetaan hyötykäyttöön ja aletaan painaa vartaita tiskiin. Katsotaan kuinka meidän käy. Kumihanskat on hyvät täällä ulkona. Meillä ainakaan vesipistettä ja varsinkaan tähän aikaan kun lunta maassa vielä. Ei vettä tuuni. Säästetään vähän käsien pesulta. Tein semmosia 3x3 sentin palasia näistä. Et kuitenkin on jotain mihin ne jää kiinni sitten, ettei ne tippuisi tuolta vartaista kun pyörivät. Sillä nyt oikeastaan tässä mun hommassa ei mitään väliä. Meneekö sinne 1 tai 2 pekonisiivua. Nyt ei ulkonäkö tärkeä homma, vaan se, että päästään pyörittämään varrasta. Mä lupasin kun mä se ostin, että sille tulee käyttöä, tulee kotona huutia ja muuta. Näin läiskitään menemään sit vaan pekonia ja broileria vuorotelle. Tommosia pieniä palasia, ne mahtuu kuitenkin pyörimään tuolla, mutta kuitenkin että ne jää tohon vartaaseen itsessäänkin, ettei ne ole tuolla grillin pohjalla sit ekan kiaputuksen jälkeen. Tämähän on kiva semmonen koko perheen askartelu. Tähän kannattaa pyytää lapset ja vaimot ja miehet ja ystävättäret auttamaan. Nyt on painettu jo pari varrasta valmiiksi. Tosiaan mulla oli tässä 2
2 pakettia noita paistileikkeitä. Olisiko ne ollut 600 gramman paketteja? Ja sitten 2 pakettia Amerikan pekonia, niin voin kertoa niin kuin heti kärkeen, että se on epäsuhta määrä. Että kyllä pekoni enemmän. Tai en mä ainakaan koskaan kuullut, että pekonia olisi ollut liikaa yhtään missään tapauksessa. Että sitä sitten lisää. Mut joo, näistä tulee suurin piirtein nyt sitten kolme tämmöistä täyteen ahdettua varrasta. Siitä jää nyt sitten muutama vielä noille lisukkeille. Ajattelin, että jos kokeilis laittaa ihan paprikaa ja sipulia sinne, mutta ne ottaa kuitenkin niin vähän aikaa, ettei laiteta vielä niitä pyörimään. Ne on muuten sitten tuolla grillin pohjalla. Ja tuo pekonihomma ei tosiaan ole mikään pakollinen, että se oli oikeastaan... Tuli siinä mieleen, kun sitä oli jääkaapissa. Että tännehän se penetroidaan näihin tikkuihin niin kuin nämä muutkin tarvikkeet. Kuivarupin on röyhkeästi varastanut, tai en itse asiassa sitä varastanut, kun vittu mähän sain sen, niin Turun suunnalla pyörii Suomen kovimmat grillikurssit Miss Klosen järjestämänä. Sällit myy myös erittäin herkullista lihaa, briskettiä, makkaroita, ripsejä, mitä kaikkea heillä mahtaakaan olla, ja järjestää myös ainakin kerran vuodessa tommosia kovia pakkanaaleja, eli kursseja. Otetaan 2-3 päivää aika tiukasti grillin ääressä. Istutaan nuotiolla ja lauletaan mukavia lauluja. Jees. No nyt mulla alkaa olla nämä itse lihavartaat valmiit. Ne istu sinne kuin vanhaa ihmiseen. 3 kappaletta niitä tuli. Aika tarkasti meni 2 pakettia sitä broilerin paistileikettä. 2 pakettia pekonia. Pekonia olisi saanut pikkasen lisää, mutta muuten en ainakaan tässä vaiheessa vielä valita. Tonne jäi vielä pari siivua. Hyöty käytetään kaikki. Mut joo, nyt jatketaan ja tiivistetään nämä vartaat. Eli avataan nuo lukitussysteemit ja painetaan nämä päädyt yhteen. Noin, saadaan tiivis setti siitä, ettei noi lihat ole sit tuolla grillissä. Kutakuinkin samankokoisia vartaita tekee ja painaa noilla päätypaloilla kiinni. Kyllähän ne nyt joka tapauksessa osaan tuolla grillissä, ei sille mitään voi, mutta onpahan ainakin yritetty. Noin. Varras hässäkkä, elämäni ensimmäinen, on saatu aikaiseksi. Broileripaistileikettä, pekonia, kuivarupia, aseteltu tiiviiseen nippuun Weberin vartaaseen. Laitetaan grilli tulille. Meillä on siellä Marienburgin hiiliä. Kokeillaan niiden kanssa vetää. Toi on muuten mun mielestä ihan hyvä laite. Muutaman kerran olen koittanut sitä viime kesänä, mutta aina on niin kuin lämmön kanssa, niin en mä ainakaan saa sitä tasaiseksi. Enpä mä tiedä, tarviiko sitä saadakaan. Kyllähän toi itse kiekko tossa niin aika semmonen ei-tiivis kapistus on, että sitä on aika huono säädellä, mutta en mä tiedä, onko näillä mitään väliä. Kyllähän ne jorkoksetkin aika ranteella näitä vetää siellä paikan päälle. Että katsotaan. Pikkasen vielä pakki. Eli tämän keskittämisen kanssa niin ei auta, että lihat on tuossa keskellä, vaan nämä varrastikut pitää olla keskellä. Eihän se nyt mahdu sinne pyörimään ollenkaan näin. Että Urho Matti uusiksi meni. Siirrellään pikkasen tätä koko keksintöä. Eli katsotaan tästä yhdestä vartaasta mittaa, että se mahtuu tonne suurin piirtein keskelle.
jalkajenkin. Suunnilleen, että se olisi noiden reunojen keskellä, että mahtuu pyörimään, ettei laita sitä sillä lailla kun joku idiootit täällä Porissa päin, että se osuisi muuten tonne reunaan. Ja siihen lukitaan nämä reunalätkät nyt sitten, oliko se 3. kerran, ja asetellaan vartaat sinne piukkaan väliin. Eli joka toiseen väliin sitten noin vartaa, jos ne tällainen 3. kerran asennettuna saisi suurin piirtein oikein. Se on vähän hankalaa täällä Porissa päin, mutta me opitaan, kyllä me opitaan. Noin. Nyt ne on suunnilleen keskellä ja pitäisi mahtua pyörimäänkin siellä vartaassa, ja lyödään sisään. Marjanpurkit vähän liiankin syttyneenä. Tää meni hiukan pitkäksi taas. Tuuli on kova. Ei muuta, kun lyödään varrasta sisään. Sitten kuuluu pieni kolahdus, kun se istuu tonne moottoriin. Katsotaan. Homma lähtee rullaamaan. Ja kansikin toivotaan parasta. Aloittaa keväämällä asettua. Katsotaan vähän lämpöjä, mihin ne asettuu. Siellä on nyt aivan liikaa. Pistetään vähän pienemmällä. Jees. Kuten sanottu, en ole koskaan tehnyt, ei minkäännäköistä käryä. Otetaan semmonen perus kaljan mentävä tauko tähän väliin. Tullaan sitten tsekkaa, miltä näyttää. Parikymmentä minuuttia on kanat pyörinyt siellä Pekonin kerran. 200 astetta, tai eihän tosta mittarista kyllä itse asiassa tiedä paljonko siellä on. Luukut on puolittain auki, purkataan mikä meininki jatkuu. Oikeinkin hyvältä näyttää. Pinta on alkanut saavaa väriä ja ei kuitenkaan päässyt kuivumaan. Annetaan tivolin pyöri, otetaan me sillä aikaa toinen pisse. Pirun kylmä, vaikka vähän kevätaurinko jo näyttäytyy. Kävin tikuttaa paprikat, sipulit tuolla sisällä. Kokeillaan lyödä lennosta ne tonne vartaaseen kiinni. En ole tätäkään ennen koittanut, semmonen vinkki, että pysäyttäkää se ensin, muuten voi sattua. Mut kokeillaan. Jees, eli sinne menisi toinen. Pyöritetään vähän. Helvetin hyvältä ne alkaa ainakin näyttää. En tiedä miltä niitä pitäisi näyttää, mutta mä ainakin syön ne. Ja viimeinen vihannestanko tonne. Noin, se on kiinni. Se on kiinni ja pistetään rulla pyörimään. Vielä löytyy hiiliä, vähän voisi heittää. Vihannekset ei tosiaan tarvitse siellä kauaa olla. Sen verran vaan, että hiukan saa lämpöä ja hiukan pehmenee. Mä luulen, että alkaa olla setti valmis. Sen verran koitan jossain kohtaa piikkimittarilla vielä, että lämmöt on suurin piirtein ok. Mä oon sen verran paskahousuja ja en oo kuitenkaan kokki. Katsotaan, ettei koko perhe sairastu salmonellaa. Mut joo, katsotaan. Eli paistileikkeet on saanut vähän reilun tunnin lämpöä. Vihannekset vartti 20 minuuttia. Joko ne on valmiit tai ei ole, mutta vieraat on nälkäisiä, joten mä otan ne pois. Pieni mainospätkä tähän väliin, eli joskus saanut korruptiolahjana tämmöiset Weberin ihme Kevlar-käsineet, helvetin hyvät tämän vartaa käsittelyyn. Se on kuuma ja vittumainen pidellä, niin nämä on ihan kätevä peli. Se, että kannattaako niistä maksaa 50 €, se on toinen asia, mutta ainakin ne on hyvät. Ei mitään, katsotaan miltä vartaat näyttää, tai oikeastaan ei sillä väliä, ne syödään nyt. Ai. Vaikka itse sanonkin, niin onhan ne nyt helvetin hyvän näköiset. Ainakin omaa silmää. Tai sit vaan liian kova nälkä tässä kohtaa. Otetaan varras veksi ja mennään katsoo, miltä ne näyttää lautasella.
ruuvit auki. Toi päävarras irti kuvausta varten ja kuljetusta varten. Noin. Eli välistä revittiin toi varras irti, jäi tämmönen komia kekko siihen käteen. Mennään sisälle vähän siivuttelee lihaa ja katsotaan millaista tuli. Tämän näköinen.